Tervetuloa Jussi Hyvärinen. Sinulta on ilmestynyt vastikään runoteos nimeltä Olduvain rotko. Mikä on tämä Olduvain rotko ja miten se päätyi teokseesi ja sen nimeksi? Niin, ja Olduvain rotko on hautavajoama Tansaniassa ja sieltä on sitten löydetty kaikkein vanhimpia ihmisen esi-isien fossiileja. Ja ajattelin, että miten uskaltaako näin mahtavan universaali ihmiskunnan alkukotia kuvaavan nimen antaa omalle kirjalle, mutta kun sen nimistä kirjaa ei aiemmin ollut, niin nimesin sen sitten. Ja ehkä se, että miten tämä on tullut, tämä on oikeastaan pikkusen pitempi tarina, että kun minähän olen tutkinut venäläistä kirjailijaa Osip Mandelstamia ja hänen se tyylisuunta, mitä hän edusti, nimitetään akmeismiksi, ja akmeismi tarkoitti sitten tätä kreikan kielen akme-sanasta, eli kaikkein korkeinta huippua tai terää tai tällaista. Ja siitä sitten minun ensimmäinen esikoiskokoelma Kurkistan kaivoon ilmestyi 2006, ja siinä oli sitten tämä kiviteema, ja se tuli tästä Mandelstamin esikoisteoksesta, joka oli nimeltään Kaamen, eli kivi. Sitten rupesin kirjoittamaan lisäruna, ajattelin, mistä minä sitten kirjoitan, ja sitten tuli mieleen, että akmeismin toinen nimi oli adamismi, eli tämä Nikolai Gumiljov, runoilija, joka oli samaa tätä runoilijaporukkaa. Hän sitten puhui, että se runouden tehtävä on nähdä maailma ikään kuin ensimmäisen ihmisen silmin, ja siitä tuli tämä adamismi. Gumiljovhan oli tunnetumman runoilija Anna Ahmatovan aviopuoliso. Ja sitten siitä, kun rupesin kirjoittelemaan, tuli näitä fossiileja ja ihmisen esi-isiä ja muita, ja sitten rupesi sekoittumaan tämmöisiin alkumyytteihin. Uskonnollisiin tuli, Raamatusta tuli ja Vedakirjoista ja muista tällaisista. Jopa Antero Vipunen täällä taitaa esiintyä. Okei. Olet myös kirjastoalan ammattilainen ja venäläisen kirjallisuuden tutkija. Vuorovaikuttavatko tutkijan työ ja kirjailijan työ sinulla jollain tavalla keskenään, vai onko ne ihan erillisiä alueita? Tuossa oikeastaan jo tulikin vähän esiin, kun mainitsit tästä Anna Ahmatovan puolisosta. Niin, on siis sekä oikein siinä kyse on runoudesta, eli on niin kuin runouden tutkija, runouden kirjoittaja. Ja toisaalta ne niin kuin ruokkii toisia, toisaalta syövät toisia, että minkä takia mulla oli tässä montako vuotta tässä nyt on, 16 vuotta ensimmäisen ja toisen runouteoksen välillä on se, että minä siinä välissä tein väitöskirjan venäläisestä runoudesta, eli Osip Mandelstamin suhde musiikkiin hänen runoudessaan. Ja varmaan sitten, no minulle eräs runoilijakollega sitten sanoo, että sen takia se minulle runojen kirjoittaminen on ollut niin vaikeaa, että kun minä vertaan itseäni Mandelstamiin, jos se rima on niin korkealla, eihän silloin saa mitään kirjoitettua. Sitten minä tajusin, että rupeaa vähän häröilevämmin kirjoittamaan ja ehkä sitten rupesi tulemaan jotakin aina, vaikka siinä kesti toistakymmentä vuotta. Hyvä. Tätä olikin tarkoitus kysyä, mutta en ollut vielä kehdannut, että miksi oli näin pitkä tauko, mutta nyt tulikin siihen myös vastaus. Hyvä. Voisin päästä sinut sitten lausumaan otteita tästä Olduvain rotkosta. No niin, tässä on tällaisia osioita. Lähtee Aatamista ja sitten seuraavassa osiossa tulee Eeva ja sitten tulee Kainia ja Aabelia ja sitten tulee tämmöistä maailman loppua sekä yleisellä että henkilökohtaisella tasolla ja lopussa vielä
JHVH käyskentelee Olduvaarotkossa illan viiletessä. Mutta jos mennään tänne alkupuolelle, niin tässä on mikä on tähän takakanteen valittu ote runosta, niin lausun sen koko runoon tässä. Hitaasti maa liikkuu, parahtelee ja ulvoo. Hitaasti ryömivät kivet, kierivät luut esiin. Hitaasti kaivautuvat esi-isät huokaavasta paahtuneesta maasta. Hitaasti syntyvät kuolleista elämään ja katsovat sinua silmiin. He astuvat keltaiseen sukellusveneeseen. Se lipuu kuumaan kaskassointiseen ilmaan ja matkaa halki tuhannen ilta- ja aamuruskon. Kauan matkaa keltainen vene kohti maailman iltaa. Kauan ui ja poimi jokaisen surevan eläimen, termiitin, juotikkaan, virtahevon ja päästäisen esi-isien hoivaan uneen laulettavaksi. Ja kun viimeinen hiipunut ihminen on korjattu talteen, se puhkaisee maan pinnan, putoaa läpi moreenin, halki huokoisen vaipan ja laavan se ui, sukeltaa rautaiseen ytimeen, jossa uusi maailma kuin linnunpoika haudotaan. Tässä muuten tämä Olduvain rotkonimiestä mun ohdin mainita, että me ollaan sitten silmiin osuu myös tämmöinen Olduvai-teoria. Muistan nyt tarkemmin sitä, mutta oli tämmöinen yhteiskuntateili vai kukaan, joka niin kuin siinä teoriassaan ennusti sitten, että sivilisaatio tulee romahtumaan vuoteen 2030 mennessä, ja hän nimesi sitten tämä Olduvai-rotkon mukaan sen. Ja sen takia tässä on myös tämmöistä romahtamisen ja tuhon tunnelmia. Sen saatte sitten itse päätellä, että minkä takia tässä tämmöisessä kokoelmassa on tuo keltainen sukellusvene. Ehkä tarkempi sitten tuota vihje on vielä, että yhden osion nimisen loppupuolella on Lucy in the Sky with Diamonds. Ja miten se liittyy sitten arkeologian ihmisten esi-isien kaivamiseen maasta, niin se. Muuta. Olisiko tämä sitten? Älä syö minua, isi. Rakas poikani, älä pelkää. Varoen nielen sinut puupartani lomitse. Kieli pyörittää hellästi torsoasi kitalain taivaan kantta vasten. Ja kun jauhan sinut hampaiden rattaissa, saat suuhusi sanat, joihin voi luottaa. Kyllä, kyllä, tahi, ei, ei. Turvallisesti katoat nieluuni, putoat, mutta et murru. Ruokatorven poimuissa opit, miten halot hakataan, kiekko laukaistaan maaliin, autoon vaihdetaan renkaat. Vatsani solisevissa hapoissa parkitsen untuvaisen nahkasi. Rakas poikani, älä pelkää. Opit nielemään itkusi, kätkemään ilosi ja taskussa nyrkkiä puiden odottamaan suloista kostoa. Paksun ja ohuen suolen mutkissa opit koiran viisauden. Rähiset ja näykit alempiasi, ylemmille heilutat häntää. Ja tyytyväisenä työpäivän jälkeen nukahdat aviovuoteeseesi. Ja kun tulee päivä, jona synnytän sinut uudelleen, olet valmis hallitsemaan. Olet valmis. Hallitset maan. Ja vielä yksi runo, jonka omistan tälle yhdessä pöydässä istuvalle porukalle. Katsotaanpa, se on täällä. Tämä on toisaalta tämmöinen sisäpiirin juttu, mutta toisaalta hyvin universaali, että vaikka heille omistan sen, niin kaikki sitä jotain saanevat.
Tässähän se on. Teollisuusalueelta peltihallin takaa se löytyi. Totuuden pylväs ja perustus. Keräännyimme sen ympärille ja olimme erehtymättömät. Totuus loisti pylvään päästä. Tähyisimme sitä voimatta muuta kuin sokaistua. Näimme vain pimeää. Olimme sokeat ja erehtymättömät. Kiitoksia.